Mä olen Marja Heikkilä ja tutkin perhosfossiileja. Mun tutkimuksen tavoitteena on selvittää, minkälaisia perhosia maapallolla on elänyt ja milloin eri perhosryhmät ovat kehittyneet. Vaikka perhoset on yksi maailman suurimmista hyönteisryhmistä, perhosfossiilit on todella harvinaisia. Ne on pieniä ihmeitä, sillä niiden säilyminen on vaatinut aivan erityislaatuisia olosuhteita. Mun tutkimukselle kokoelmat on äärimmäisen tärkeitä. Kokoelmiin on kerätty fossiileja, niin kuin näytteitä yleensä, suunnitelmallisesti. Niistä on olemassa löytöpaikkatiedot ja tietokannat ja niitä on osattu säilyttää oikein. Mä näen maailman museoiden kokoelmat verkostona, joka säilyttää meille tietoa maapallon elämästä ja elämän historiasta. Ilman kokoelmia perhosten evoluution tutkiminen ei olisi mahdollista. Mun mielestä fossiilit on todella jännittäviä. Ne on vähän niin kuin valokuvia miljoonien vuosien takaisesta elämästä ja ne kertoo ainutlaatuisia tarinoita elämästä ennen meitä. Maapallo on kuhissut monimuotoista elämää ja eliöt on ollut riippuvaisia toisistaan. Esimerkiksi tässä mun yhdessä suosikkinäytteessä meripihkaan jääneen perhosen silmään on kiinnittynyt punkki, joka imee hanakasti ravintoa tästä perhosesta. Mä käytän työssäni kahta kokoelmaa, perhosfossiilikokoelmia ja kokoelmia nykyisin tavattavista perhosista. Vertailemalla fossiiliperhosten rakenteita nykyperhosten rakenteisiin saadaan vihjeitä sukulaisuussuhteista ja perhosten evoluutiosta.